Eilen meillä oli kaksi sukupolvea kiekkoilijoita tässä haastattelussa. Oli Olli Jokinen ja Sasha Barkov. Nyt Teemu Selänne, Olli Määttä. On nää huikeita äijiä, hei. On, täytyy nostaa hattua, että on noin nuorena näin valmiita paketteja ja kiva nähdä. Kyllä tämmöistä kanssa, kun itse heiluu, tää tulee itsekin nuoremmaksi. Niin, tää vähän muistuttaa sitä sun ekaa kautta silloin, kun sä NRiin menit. Pistei tulee, nyt on kyseessä pakki, mutta se ei ole väliä, siinä on kultainen kosketus, niin se on hyvä merkki. Olli, nyt sulla on 2 maalia, ei peli ilman maalia 2+2 kokonaisuutena. Oot sä yllättynyt? Kyllä sitä vähän on yllättynyt tietenkin, mutta ei mä liikaa ottaa kunnia omista maaleista, enemmän sitä puolustuspelistä. Mitäs tää ja tässä sun vierelläs, millainen dynamo se on ollut sun urallas? Kyllä sitä taisi ensimmäiset olympialaiset pelata ennen kuin mä synnyin. Joo, on kyllä ihan pienestä asti kattonut kun pelasin. Kyllä se tänään näytti, että vielä löytyy vetoa ja jalat kulkee siinä ensimmäisessä maalissa. Näytti aika hieno katsottavaa. Onko tämä ikärakenne jopa aika perfect nyt Suomen joukkueessa? Mä luulen, että se on aina hyvä, kun on hyvä sekoitus kokemusta ja nuoruutta. Onhan meillä hieno sukupolven vaihto meneillään. Ja toivottavasti taas semmoinen ideaali tilanne. Joo. Ei sukupolven pidetään. Sukupolven ja niin se sukupolven. Vähän huono katsoa Suomi tässä. Olli, miten ihanaa tässä jengissä on pelata? Se on huikea. Kaverit on ottanut tosi hyvin vastaan ja ihan uutena tullut tänne, niin ei ole tarvinnut arastella yhtään. Että on liiderit on ottanut hyvin, vanhemmat pelaajat ottanut tosi hyvin vastaan. Entäs nyt sitten kanukit? Nyt alkaa tosipelit. Joo, ilman muuta. Tämä oli hyvä, että tämä peli saatiin aika helpolla hoidettu. Ja sunnuntaina on ihan eri kuvia, että kaikki tietää kanadalaiset ja me pelataan niitä vastaan ihan päivittäin tuo NHL:ssä. Niin ei se mitään uutta, mutta hyvä haaste meillä. Kyllä, tsemppii siihen peliin. Kiitos.